No niin, tervetuloa Nordersin uusimpaan webinaariin. Vauhdikkain PP-webinaari Suomessa, niin vauhdikas co-host Ray Molle saapui suoraan vauhdista. Tervetuloa. Kiitos. Nordersin LinkedIn Live-webinaariin sinullekin. Mitä kuuluu elokuun puolivälilliseen perjantaihin? Hyvää kuuluu ja kyllä tässä... Tässä on kova pöhinä päällä koko ajan, saa vähän juosta. Mitäs sulla? Sama fiilis. Me katsotaan tietysti pöhinää vähän pikkasen eri kulmista. Mulla on tämmösiä toimitusjohtajan hatun tyyppisiä admin-hommia jonkin verran tuossa. Sä vedät meidän ja oot strategisesti aika myös keulassa tuossa meidän asiakkaiden myynnin johdossa monella. Mikä siellä on tämän syksyn teema toistaiseksi näin kesän jälkeen? Kaksi asiaa. Ensimmäinen, miten saadaan lisää ei vaan liidejä, vaan laadukkaita liidejä. Ja toinen, miten me saadaan niistä kaupoiksi. Eli mikä on se offer, mikä on se tarjous, mihin asiakkaat tarttuu ja niitä ei kannata sanoa ei. Aika hyvä sattuma. Siinä on myös meillä vähän teemaa tänään. Eli tämän päivän, tämän syksyn ensimmäinen Nordersin LinkedIn Live on, että miten rakennat nimenomaan vastustamattoman offerin. Otetaanko sen pidemmittä puheitta, ruvetaanko hommiin? Ruvetaan hommiin. Mulla on kuule täällä webinaarislaidit valmiina. Ja laita tulee hei kommenttia, palautetta, feedbackia sen mukaan, mitä siellä tulee mieleen. Jos tulee jotain kysymyksiä, niin voi olla, että en lupaa keskeyttää monologiani jokaisessa hetkessä, mutta käydään sitä ainakin lopuksi kaikki tulleet läpi. Katsotaan, täällä on nopeasti vielä tsekkauksena. Hyvä, linjoille tulee mukavasti koko ajan porukkaa, niin laitetaan hommat käyntiin. Osa teistä on ehkä käynyt lounalla, osa tämän jälkeen hetken selvii vielä. You can do it. Ja näin. Mennään vauhdilla eteenpäin. Täältä noin. Ja nyt näkyy meidän show. Kello onkin jo hyvä 3:30 yli, noin about, niin hypätään syvään päätyyn. Tänään siis Nordersin LinkedIn Liven aiheena, miten luoda vastustamaton tarjous. Ja kuten mainittiin jo LinkedIn Live-webinaarikutsussa, niin tämä ei ole tänään ainoastaan minun ja Rein omia kristallipallopöhinöitä, höpinöitä, vaan me ollaan otettu maailmalta kahden erittäin vaikuttavan myynnin legendan, jos saan näin sanoa. Jenkkiläisen Alex Hormosin ja australialaisen kengurun Sabri Subin strategia viitekehys vastustamattoman tarjouksen luontiin. Ja niitä käydään tänään läpi. Meillä on tosi paljon asiaa, niin eiköhän hypätä eteenpäin. Ja paljon asiaa meillä tosissaan on. Me käydään läpi, mikä tämä vastustamaton tarjous, eli mafia-offeri, mafia-tarjous on. Mikä on ylipäätään hyvän offerin tehtävä? Miksi hyvä offeri pitäisi meitä myynnissä, markkinoinnissa, liiketoiminnan kasvussa kiinnostaa? Ja miksi se on itse asiassa tärkeämpi nyt kuin koskaan aikaisemmin, mitä meidän ainakaan yhteensä 35 vuoden myyntikokemuksella ollaan havaittu. Jutellaan hetki, että mikä tämän Mafia Offer viitekehyksen track recordi on, miksi tämä on nimenomaan semmoinen offeri, mikä kannattaa ottaa käyttöön firmassa. Tutustutaan nopeasti vähän näihin taustahenkilöihin. Ja tämä Mafia Offer koostuu 9 osasta, niin vietetään eniten aikaa tuossa kohdassa 5. Käydään läpi, että mistä se koostuu. Ja lopuksi sitten, että miten se Mafia Offer oikeasti saadaan käyttöön ja miten se rakennetaan. Let's go. Eli ihan ekana, mikä se mafia offer on?
No se tulee legendaarisesta Godfather, eli kummisetä elokuvasta Marlon Brandon suusta kohtauksesta, jossa tehdään offeri, joka on liian hyvä, että siitä ei voi kieltäytyä. Eli se on se mafia-offerin nimellinen määritelmä, tarjous, josta ei voi kieltäytyä. Rei sanoi toisen usein käytetyn määritelmän, Sabri Supi käyttää tätä paljon, tarjous, josta tulisi tyhmä olo, jos siitä kieltäytyy. Eli siitä se määritelmä tulee. Eli se on niin vakuuttava, niin houkutteleva, niin selkeä, niin kaikin puolin vaan pakottava tarjous, että siihen olisi tyhmä olla tarttumatta. Eli käytännössä tämä meille yritykselle tarkoittaa, että meillä on ratkaisu, meillä on ehdotus, meillä on tarjous, meillä on se offeri, joka poistaa kaikki ne mahdolliset esteet ja myynnin vastustukset, jolloin sun prospektin on periaatteessa pakko sanoa kyllä siihen ratkaisuun, sen hintaan, sen toimitukseen, sen ehtoihin, kaikkeen. Me luodaan sellainen kokonaisuus, siihen on käytännössä pakko sanoa kyllä. Siitä mafia-offeris on yksinkertaisuudessaan kyse. Sen tehtävä on se, että prospektille melkein pitäisi olla tyhmä olo. Et vitsi, että miten noi ei tajua, miten hyvän arvon ne mulle antaa. Tämä on ihan mahdotonta. Totta kai mun on pakko ottaa tämä. Mm-hmm. Se on niin itsestäänselvyys. No se on siellä toisessa päässä. Sitten mitä tämä myös operatiivisesti tarkoittaa teidän myynnin ja markkinoinnin tiimille, on loistava viitekehys paketoida se teidän ratkaisu, se toimitettava arvo, ne tuotteet, palvelut, featuret, benefitsit, onboardaus, käyttöönotto, ehdot, hinnoittelu, ei vähiten hinnoittelu, yhdeksi selkeäksi paketiksi. Eli tämä on myös tosi hyvä, ei ainoastaan se, että se myy enemmän ja nopeammin sitä teidän ratkaisua, mutta se on myös sisäisesti ihan loistava vaihe, jolla me paketoidaan ne meidän eri toimitettavat ratkaisut ja tuotteet yhdeksi arvokkaaksi kokonaisuudeksi. Ja sitten mikä tässä on mun mielestä, ei missään myös vähiten siistiä, että hyvä offeri myös, siinä on sisäänajettuna se erottuvuus. Se on jotain, eikö niin uutta, mitä sun prospekti, herra jestas, en mä ikinä sitä näin ajatellut. Miten nämä voi tarjota jotain näin siistiä ja hyvää mulle? Eli se disruptoi kilpailua. Mm. Ja kilpailijat myös ihmettelee, että ei vitsi, jos tämä toimija on tarjonnut, niin silloin meidän kannattaa olla kilpailussa mukana. Mm. Ne tekee niin hyvän tarjouksen, että meidän kannattaa jäädä vaan siitä pois. Jep. Ja nyt saattaa tässä vaiheessa kuulostaa vähän käärmeöljy se termi. Onko se käärmeöljy? Käärmeöljyltä. Voiko tämä olla totta? Se voi olla totta. Katsotaan kohta maailmalta makea esimerkkejä tutustua näihin taustahahmoihin, mutta se ei ole helppoa. Sabri Subi, toinen näistä myynnin legendoista, joka on tehnyt paljon viestintää, Sellai Crazy käsittelee hänen kuuluisa kirjansa Sellai Crazy, tämä mafia-offeri tosi yksityiskohtaisesti. Ja hän siinä esimerkiksi sanoo, että sun mafia-offerista pitäisi tulla teidän firmalle myös vähän paskahousuun. Että se pitää olla oikeasti myös vähän pelottava, että nyt niin kuin me tehdään tarjous oikeasti, josta ei voi kieltäytyä, jota kilpailijat ei uskaltaisi tehdä. Että se ei ole, tämä ei ole mikään semmoinen, mä oon ylpeä tästä meidän LinkedIn-webinaarista, mä oon ylpeä tästä tarjouksesta, mutta tämä ei ole mikään semmoinen, että sieltä löytyy joku häkki, miten vaan saadaan joku ilmiömäinen tarjous tuosta vaan tehtyä sormiin napsauttamalla, vaan se vaatii duunia, se vaatii testausta, se vaatii pikkasen ne paskat housut, nyt me tarjotaan oikeasta markkinoilla jotain erilaista, mutta se tulee myös sit mahdollistamaan sen, että sitä kauppaa tulee niin paljon enemmän, että sen potentiaaliset riskit, joihin kohta syvennytään, niin on tosi yksinkertaisesti sen arvoisia. Ja Suomessa ei ikinä tainnettu Netflixin DVD-palvelua olla käytössä. Ei ollut. Mä itse asiassa kävin, tämä liittyy tähän näin tarina. Mä opiskelin Jenkeissä vuonna 2003-2004, ja silloin oli kaksi mielenkiintoista digitaalista vallankumousta. Facebook oli just tullut jokaiseen
jokaiselle jenkille käyttöön silloin, ja Netflixin DVD-palvelu oli silloin vielä Blockbusterin kanssa vierekkäiset. Tämä luulen teille varmaan kaikille Netflix versus Blockbuster tarina on aika kuuluisa. Ja silloin siis Netflixin liiketoimintamalli oli se, mä en muista tarkkaa hintaa, mutta mun mielestä oli 10 kuukaudessa, sitä luokkaa. Niin sulla sai olla aina 3 Netflix-DVDtä kerrallaan vuokrattuna. Sä menit Netflix-nettisivuille ja sä valkkasit sieltä leffoja ja laitoit ne jonoon. Ja sitten ne aina toimittu sulle. Sulla oli aina maksimissaan 3, tai sulla oli aina 3. Ja sitten jos sä palautit 1, niin sieltä tuli sun jonosta seuraava. Jos sä palautit 2, sieltä tuli jonosta seuraavat 2. Ja sitten sä täytit sitä jonoa siellä niitä, elokuvakatalogista. Ja se oli tosi kivaa. Mä muistan, se oli vähän kuin juttu, joka se ainakin Michiganin jenkkikorissa oli tuommoiset 3 kirjekuorta, ja ne DVD-soittimen päällä. Silloin se oli myös Suomessa, silloin kaikki oli DVD-soittimet. Mutta mitä moni ei tiedä siitä tarinasta, että Blockbusterin yksi keskeinen liiketoiminnan logiikka ja myöhemmin turmio oli se, että se pohjautui paljon niihin late fees. Eli sä vuokrasit leffan $4, mutta jos oli päivän myöhässä, sä maksoit $8. Jos oli jotain, mikä oli tosi sisään ajettu siihen liiketoimintaan, kukaan ei oikein kyseenalaistanut sitä, mutta se oli aina tosi paska asiakaskokemus, kun sä palautit sen leffan sinne Blockbusteriin. Ja sitten, nyt mä maksan tästä $4, ja mä joudun maksaa 8 päivän tai jotain fucking myöhässä. Ja Netflixi oli silleen, että toihan on ihan kauhea asiakaskokemus. Että niin kuin, ja sitten se oli vielä 8, siis seuraavan päivän 6. Joo, se eskaloitu hirveästi vielä se late fee. Mutta se oli ehdottomasti semmoinen, mitä kukaan ei ollut ikinä kyseenalaista, koska se vaan oli osa sitä Blockbuster-kokemusta. Blockbuster oli niin ylivoimainen markkinaosuus. Ja Netflix sanoi, että tämä on aina kauheata, että miten se me otetaan late fees pois? Ja niiden sijoittajat, että ei herra jeesta, niin eihän me voida, että jengihän ei palauta niitä leffoja. Niin, that's the point. että ne voi nimenomaan pitää niitä niin kauan kuin ne haluaa, ja ne maksaa silti sen 10 kuukaudessa koko ajan. Ei, toi ei tule ikinä toimia, Netflix kuolee, tämä on nyt Netflixin turmio. No, spoiler alert, Netflixille menee ihan hyvin, ne on ihan hyvin onnistunut siitä homman tekemään. Mutta ne teki sitten yksinkertaisen, äärimmäisen yksinkertaisen, mutta tosi pelottavan offerin. Kaikki sanoi, että ei tule ikinä toimimaan. Et se siihen äsken, että ei välttämättä helppo homma, mutta ne teki offerin, että hei, ei enää late feesia. Sä saat pitää sitä leffaa niin kauan kuin sä haluat. Ja se oli, itse asiassa oli just, mikäs tämä on tämä brittipodcast, nyt tuli Think Like a CEO vai onko se Think Like vai Act vai kuitenkin se. Kaikki tietää sen. Joo. CEO-podcastin. Jos sä kaivat, niin voit laittaa kommentteihin. No Rei kaivaa sen tuosta noin kohta. Ja jos sä muistat, niin laita sä kommentteihin kanssa. Kyllä te tiedätte, mistä on puhe se Jenkki-podcasti. Niin Netflixin toinen perustaja oli siinä just vieraana, niin hän kertoi sen tarinan siinä podcastissa, että miten tämä offeri oli itse asiassa tosi keskeinen kohta siinä, että se Netflixin sit niinku äärimmäinen nousu ja Blockbusterin tuho alkoi, oli nimenomaan tämä late fees, no late fees offer. Diary of CEO. Diary of a CEO, joo. Ja former Netflix oli siinä Mark Randolph, joka oli Reed Hastingsin kanssa Netflixin toinen perustaja. Tosi hyvä jakso myös, Rei linkkaa sen tuohon noin. Mutta eli hyvä offeri. Pointtina tuossa oli myös sit se, että pääsin kertoa tarinoita nuoruusvuosilta, mutta myös se, että se on legendaarinen. Toinen vielä, että on toi PayPalin. Peter Thiel, mä luin sen kirjan From Zero to One, niin sinne ne huomasivat, että ei vitsi, tällä hetkellä Jussin on 2000-luvun nettibuumin aikana ja huomasi, että niillä on mahdollisuus kasvattaa se yritys tosi suureksi. Ja se oli siitä kiinni, että kuinka paljon käyttäjiä ne saa sinne. Joten ne päätti maksaa asiakkaalle, että ne liittyy asiakkaaksi. Se on vähän uudenlainen, mutta silloin ne sai tosi ison käyttäjämäärän, mikä sitten kasvatti itse yrityksen liiketoiminnan siihen, mitä se on. Mm. Ja varmasti voin kuvitella, että siellä on joku sijoittaja kakkinut housuun siinä vaiheessa. Lähdet rahaa ulos, ei tuossa mitään järkeä. Mutta se on hyvä offeri, on merkkejä maailman paljon. Jos tulee hyvin mieleen, niin linkkaan niitä kanssa tuohon kommentteihin. Katso tätä livenä nytten tai YouTubesta myöhemmin, niin laita tulemaan hyviä keissejä kommentteihin. Okei, mutta
PayPal, Netflix, tästä on jo aikaa noista keisseistä. Ne oli silloin jo tärkeitä, mutta miksi me koetaan, että tämä hyvä offeri on nyt ajankohtaisempi kuin koskaan? Koska meillä on suurempi kilpailu siitä meidän kohderyhmän huomiosta kuin koskaan. Oli sun kohderyhmä, vaikka kuinka niissä, vaikka sulla on vaan maailman 10 johtavan yliopistollisen sairaalan ylilääkäriä sun kohderyhmänä, niin niilläkin on vähemmän huomiota, niillä on varmaan aina ollut aika vähän huomiota tarjottavana, mutta niillä on vähemmän huomiota kuin koskaan tarjottavana. Ne selaa ihan samalla tavalla LinkedIn, Instagramia, lukee lehtiä, käy golfaamassa, on perheensä kanssa kuin kaikki muutkin. Niillä on päivät ihan täynnä ja nyt se äänenmäärä, tästä mun ei tarvitse selittää, eikö niin? Kaikki tietää, miten paljon tuolla on nyt enemmän kamaa netissä, miten kovasti me kilpaillaan. Nyt se, että me päästään sen metelin läpi, niin vaatii paremman offerin, paremman viestin kuin koskaan aikaisemmin. Sama, koska sitä meteli on niin paljon, tuolla on niin paljon feilaa, fuulaa, paskaa, niin se, että me ansaitaan oikeasti luottamus, niin on tänä päivänä tosi vaikeaa. Jolloin meillä taas pitää olla äärimmäisen kirkas, vaikuttava, jopa tyhmän olon jättävä viesti, jolla me se pystytään ansaitsemaan. Samoin tulorahoitteisuuden varmistaminen, se, että sä liiketoiminnalla kehität sun bisnestä, on sitten myös ulkopuolisen rahoituksen, kuten investointien, varsinkin nyt Venture Capital puolella rahoituksen saamisen epävarmuus on tosi iso osa meille monelle. Markkinahäiriöt, tuolla on kuulemma sotia ja pandemioita samaa aikaa. Meidän pitää pystyä nopeammin close-aineman kauppaan. Me ei enää voida tuuduttautuu siihen, että no kyllä tämä business tässä nyt vähän vasemmalla kädellä menee. Katsotaan sitten ensi vuonna vähän tuota meidän sitten palvelupakettia kuntoon. Tai että meillä on VC:ltä easy runwayta seuraavat 16 kuukautta. Ei, meidän pitää pystyä nyt closea enemmän nopeammin. Meillä pitää olla hyvä offeri siihen. Ja olette ehkä huomannut, niin digitalisaatio ja vapautunut maailma tästä näin, niin siellä on kuule kilpailua suoraan ja epäsuoraan vasemmalta ja oikealta. Onko lisättävää listaa? No, just se läpivienti, että jos mitä parempi offeri, niin sitä enemmän se luo varmuutta asiakkaalle ja nopeuttaa myös sitä läpivientiaikaa. Niin mä oon huomannut tosi monen asiakkaalla, niin saattaa olla pipelineissa tosi paljon asiakaskeissejä, mutta sitten niistä kaupaksi saaminen, niin se vaatii sen hyvän offerin. Niin, ja se tulee se myyntisyklin tavallaan venyminen, niin se on näistä just tekijöistä kiinni, että sun asiakkaat kokee noin markkinahäiriöt, niillä on omat rahoituksen epävarmuudet myös sen tulorahoitteisen tai sijoitusrahoituksen suhteen. Niiden on vaikeampia ansaita niiden asiakkaiden luottamusta, joten tämä kaikki, eikö niitä, se on ketjuefekti, niillä on vaikeampaa tehdä päätös hankinnasta sille sun ratkaisulle. Budjetti onkin tiukempi. Niin, koska ne tuntee just ne samat tuskat, mitkä me kaikki muutkin. Niin se hyvä offeri helpottaa. Täällä on itse asiassa aika yhteiskunnallisesti merkityksellinen vaikutus, nyt kun tätä miettii tässä näin. All right. No siinä nyt, jos et vielä usko, että miksi hyvä offeri on tärkeä, niin toivottavasti olet yhtä innoissa se vakuuttunut kuin mekin ollaan. Käydään vähän vielä läpi ennen kuin hypätään itse sitten työkaluun, että ketkä sitä nyt oikeasti tehnyt tunnetuksi. Jos oot seurannut myynti- ja markkinointiaiheista internetsiä viimeisen 5 vuoden aikana, niin nämä molemmat nassut on sulle varmasti tuttuja. Vasemmalla vähän oudon tiukoissa denim shortseissa Alex Hormosi, Amerikan lahja, mun mielestä hyvin perinteisen myynnin disruptiolle. Mä sanoin aikaisemmin jo tänään yhdessä palaverissa, mä ehkä eniten dikkaan brändeistä, jotka ottaa jotain hyvin perinteistä ja tuo siihen uutta tuulta. Mun mielestä Alex Hormosi tavallaan, mitä hän puhuu, 100 million leads, niin ne on vaan niinku uudella oudon näköisen kaverin tavalla paketoitui, niinku, että siellä ei ole mitään crazy innovaatiota tai teknologiaa. Ja Alex Hormosi puhuu nimenomaan tästä mafia-offerista paljon. Et se on hänelle ihan keskeinen työkalu tässä 100 million leadsissä. Oikealla puolella suhteutettuna ei ollenkaan niin hassun näköinen kaveri, Australian Sabri Subi, meille monelle myynnin ammattilaiselle, niin sellainen crazy-kirjan kirjoittajana tunnettu. Väittäisin, että jos katsotaan suomalaisten myyjien kirjastoja, niin väittäisin, että sellainen crazy saattaa olla eniten toistuva kirja jopa täällä Suomen maassa. Ja jos et ole sitä lukenut, niin erittäin vahva
vahva vinkki lukea se. Ja tässä kirjassa tosissaan tämä webinaari on erittäin hyvä tapa käsitellä Mafia Offer, mutta siinä kirjassa tulee vielä sitten tämä myös tosi tarkkaan ja myös toimenpiteet sen ympärille. Ja nämä jätkät tosissaan niin monilla miljardeilla tehnyt myyntiä käyttäen tätä Mafia Offeria hyvin erilaisilla toimialoilla. Hormosin tausta on kuntosaliyrittäjyydessä, mutta nykyään sitten tekee acquisition.com-yrityksensä kautta nimenomaan tämmöistä private-tyyppistä sijoittamista aika toimiala riippumattomasti. Palvelubisnekset taisi olla hänen fokuksessa edelleen. Ja Sabri Subi sitten mainostoimisto King Kongin perustaja, eli tosi monipuolisesti sitten eri toimialoilla. 150 eri toimialaa. Niin, 150 eri toimialaa Sabri Subilla, missä on käyttänyt tätä. Eli oli sulla, tämä taitaa olla ensimmäinen LinkedIn Live, ensimmäinen pitkä meiltä formaatti, missä ollaan menty näinkään sanomatta sanaa B2B. Et me ollaan Nordersilla vannoutunut B2B-markkinoinnin ja myynnin kehityksen kumppani, mutta tässä sitten tämä Mafia Offer, niin todistetusti toimiala ja kohderyhmä riippumattomasti, niin toimii kyllä. Ja tämä perustuu siis tähän 9-osaiseen viitekehykseen, millä tämä sitten rakennetaan. Hypätään näihin seuraavaksi. Ja muuten, mä en tiedä, kumpikaan näistä tyypeistä olisi ikinä käynyt Suomessa. Liian kylmä. Liian kylmä. Mutta se, jos Nordersin eettinen tuleva Demandgen tapahtuma ei kerkeä vielä menee liveksi ja ei saa houkuteltua toista kaveria, niin mä heidän yleisöön haasteen. Propsit kyllä sille annan pusun poskelle, joka tuo toisen näistä Suomeen. All right. Hypätäänkö syvää päätyyn? Onko LinkedIn tullut mitään? Mulla on tuo näytönjako. Onko siellä jätkä toistaiseksi yksin saanut siellä huudella? Se on ihan hyvä. Joko tämä on tosi selkeää tai tosi epäselvää tämä homma. Pahmenen vielä sanoa. Mutta laittakaa tosissaan rohkeasti kommentteja LinkedIn Live tai myöhemmin sitten YouTubeen, niin varmasti kyllä vastaillaan niin. All right, hypätään syvään päätyyn. Mafia Offerin 9 osaa. Ensimmäinen osa on value. Eli minkä ongelman teidän yritys ratkaisee? Mä annan lopuksi vielä työkalun, ihan ilmaisen työkalun, jonka voitte ottaa käyttöön, missä on syventäviä kysymyksiä jokaiseen näihin osaan ja miten niitä sisäisesti organisoidutaan ratkaisemaan, niin käydään nyt tässä vaiheessa tavallaan kattotasolla nämä 9 osaa, mistä se offeri koostuu. Eli ensimmäinen osa, mihin me vastataan siinä offerissa, on se, mikä on se meidän arvo, jota me maailmalle tuotetaan. Kaikessa yksinkertaisessa. Heti syvään päätyy. Mikä ongelma meidän ratkaisu, yritys, tuotepalvelu ratkaisee? Miten vielä tuohon ykköskohtaan? Onko missä ajassa myös hyvä olla siinä, että niinku, mikä on se hyöty missä ajassa, kuinka tärkeä se on? Hyvä pointti. Ykkösessä me nimenomaan halutaan vähän silleen inspiroivammin ja yleisesti. Et ykköskohdassa voisi olla vaikka tarjouksena, että me autetaan sua pääsemään sun myynnin tavoitteisiin. Tai me asianajan toimistolla voisi olla, että me autetaan sun yritystä ratkaisemaan kaikki riidat. Et se on tavallaan se on niinku kova lupaus, mutta niinku hyvin vielä kattotason. Ja sitten toi kakkoskohta on sitten specifity, jossa sitten niinku puhutaan just niistä aikataulusta, mitä se vaatii siltä asiakkaalta, millä todennäköisyydellä siihen ratkaisuun pääsee ja mitä tarkkoja tuloksia siinä voi odottaa. Me autetaan sua pääsemään sun myynnin tavoitteisiin, voisi olla value 3 kuukaudessa. Jopa 100 000 ARR:ään, 80% todennäköisyydellä meidän tähän mennessä tehtyjen yhteisten asiakkaiden kanssa todennäköisyydellä, ja tämä vaatii teiltä vain 2 tuntia viikossa osallistumista yhteistä palveluun. Eli ykköskohdassa kattotaso, helkkari, mitä noi lupaa mulle, ja kakkoskohdassa sitten, mitä se vaatii, millä todennäköisyydellä, millä tuloksilla ja kauan siinä menee. Ja tässä vaiheessa sit saattaa tulla, no en mä tiedä, että niinku, siinä voi mennä 3 kuukautta tai 6 kuukautta tai päivä tai vuosi, niin sitten me voidaan keissien kautta niitä. Mä itse tykkään ehkä eniten jopa siitä keissistä tavallaan esimerkkinä, koska meistä jokainen kuvittelee, että meidän yritys on tosi uniikki ja erilainen. Siitä sarkasmi toivottavasti paistoi läpi.
niin silloin nimenomaan se voisi olla, että hei, me autetaan teitä saavuttamaan teidän myynnin tavoitteita, että me autetaan sua saavuttamaan sun unelmavartalo, jos sulla on personal training business, ja sitten Joonakselle esimerkiksi, Joonas tiputti 10 kiloa 3 kuukaudessa, vaan silleen, että treenasi 5 kertaa viikossa. Niin sitten se on niinku konkreettinen esimerkki, mutta sitten sä et esitä, että sä tietäisit just toisen vartalosta vielä tässä vaiheessa niin paljon. Joo. No sitten kolmantena on sitten se erilaisuus. Ja nyt tässä vaiheessa me tullaan mun mielestä pikkasen enemmän sitten niinku sinne psykologian puolelle. Että et tässä ehkä jopa, miten mä oon kokenut tämän offeri-viitekehyksen, että tässä me halutaan vähän niinku vahvistaa sitä huomiota. Tehdä vähän sellaista uutuuden viehätystä siihen. Uudella viitekehyksellä tai uudella tavalla tai uudella teknologialla tai ensimmäisenä markkinoilla, joka käyttää tekoälyä, tässä nyt näkyy paljon. Mm. Että me tuodaan jotain semmoista freesiä uutta ja erilaista, että okei, mikä toi tommonen juttu on. Että kaikki tiesi, että voit kuukaudessa laihduttaa 2 kiloa, jos sä treenaat 3 kertaa viikossa, mutta nyt tää on joku erilainen. Mm. Ja se voi olla vaikka, että myös, että se vaatii normaalia vähemmän vielä aikaa tai vielä normaalia nopeammin, mutta minkä takia se on sitten erilainen. Ja myös asiakas miettii, että onko mä tehnyt tuollaista aikaisemmin. Mm, just näin. Lähinnä, että saadaan siis se kiinnostus ja uteliaisuus tietää lisää myös. Aivan hyvä pointti, että just esimerkiksi jos se value on, että toi on tosi helppo konkreettinen toi personal training homma, niin että me otetaan sua laihduttaa 10 kiloa, niin sitten jos on juoksemalla puolessa vuodessa, niin sä come on, että niin mä oon käynyt yrittänyt lenkille, mä en tykkää siitä, mutta sitten se voi olla vaikka uusi tapa, jota kuka tahansa pystyy tekemään tai vastaamaan. No sitten seuraavana on risk reversal, eli kuinka riski poistetaan asiakkaan. Tässä vaiheessa nyt toivottavasti asiakas on sitten sitä mieltä, kun kolmas kohdassa, että tämä kuulostaa nyt kyllä liian hyvältä ollakseen totta, että kohta ne varmaan pyytää multa paljon rahaa. Niin sitten me halutaan vielä ottaa sitten, että hei, me ymmärretään, että kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, mutta jotta tämä tehdä on sulle mahdollisimman helppoa, niin me luvataan X-takuu. Esimerkiksi meillä on X-takuu, meillä on no-fugaasi-takuu. Jos et pääse 3 kuukauteen meidän kanssa yhdessä sovittuun laadukkaiden liidien määrään, niin sä maksat vaan 1/2 investoinnista. Poistetaan sitä riskiä. Personal trainerillä se voi jo kans olla, että et maksa mitään. Maksat vaan 1/2. Saat 2 kuukautta ilmaiseksi. Että sitten taas sellaista markkina- ja kohderyhmätuntemusta. Ja tämä on mun mielestä nyt ehkä lähimpänä konkreettisesti sitä kakat housussa kohtaa. Mm. Että miten PayPalille varmasti saat tuontaa 20 jokaiselle asiakkaalle. Ja Netflixi varmasti jännitti, vaikka oli kuinka itse varma, kun otti late feesit pois. Mm. Mutta kuinka me poistetaan se riski? Mut samalla kun se pienentää asiakkaan riskiä, niin se nostaa asiakkaan varmuutta siitä, että nämä uskoo itse siihen, mitä ne tekee, mikä tarkoittaa, että meidänkin kannattaa uskoa. Mm. Ja se nostaa asiakkaan varmuutta ja pienentää riskiä, mikä helpottaa sen päätöksentekoa kanssa. Ja myös ei varmasti tule poistaa mätyjä omenia puusta. Mm. Sitten sinulla tulee välillä asiakkaat, että ne ei syystä X pääse omiin tavoitteisiin tai teidän yhdessä määritettyyn tavoitteisiin tai ei saavuta sitä riskittömyyden astetta. Niin se on ok, koska tämä mahdollistaa sulle myös sen niin paljon kovemman lisämyynnin, että sen sijaan, että sä aikaisemmin sun vanhalla paskalofferilla myynyt yhden asiakkaan ja kipuillut sen kanssa, nyt se myytti 10 tai 20 ja sitten siellä 1 tai 2, niin sä joudut maksaa rahat takaisin tai jopa enemmän, niin se on silti enemmän kuin sen arvosta. Ja Suomessa kuitenkin on 7 päivän tyytyväisyyttä, kun B-puolelle 14 päivää taas henkilöpuolella. Niin ja kaikissa verkko-ostoksissa 14 päivää. Niin. Ja kuitenkin kaikki yrittäjät haluaa, että niitä asiakkaat on tyytyväisiä. Jonkinlainen takuu siellä on jo. Mm. Nyt me tuodaan se siihen myyntivaiheeseen, mikä helpottaa sitä asiakkaan nostopäätöstä. Jep. Tuossa risk reversal varmaan siitä voisi loputtomasti puhua. Niin katsotaan, miten tämä aika tässä menee. Me käsitellään näitä eri osia vielä tässä myöhemmin webinaarin aikana, niin katsotaan, miten palataan tuohon. Okei, no nyt me ollaan mainittu, että mitä arvoa me tuotetaan, tarkkuus siihen arvon tuottamiseen, millä tavalla tämä meidän ratkaisu on uudenlainen, miten me poistetaan riski asiakkaalta. Nyt olisi sitten aika ruveta potkia sitä prospektia vähän pyllylle. Eli saataisiin sitten sitä kiirettä aikaiseksi siellä. Tähän on nyt sitten erilaisia tapoja.
että hyvä prospekti, jos pystyt tekemään päätöksen nytten, niin saat lisää jotain arvoa, tai jos teillä on asiantuntijabisnes, niin ehkä myös se on ihan relevantti, että ette pysty ottamaan loputtomasti asiakkaita kuukaudessa vastaan. Otetaan tässä kuukaudessa vain 2 asiakasta, meillä on vielä 1 paikka auki, nyt olisi varmaan hyvä aika tehdä päätös, tämä offeri umpeutuu syystä X, Y, Z kohta. Tämä scarcity on mulle ollut toiseksi ehkä niin kuin jopa tämän offerin ehkä vaikein osuus, että tässä on mun mielestä tosi tärkeää, että paska ei haise. Että se pitää olla kuitenkin aito se syy, että sitten kyllä sun prospekti niin kuin hiffaa sen, että jos sä, että niin kuin, että me voimme ottaa vaan, sulla on SaaS-palvelut, voit ottaa vain 1 asiakkaan kuukaudessa, että come on, että mä tiedän, miten pilvipalvelut toimii. Vai et sinulle. Niin, että se pitää olla aito se kiire. Että se ei ole, tämä on mulle ollut ehkä, kun näitä ollaan tehty, me ollaan itsellemme monta iteraatioita ja sitten mulla on asiakkaille tehty paljon. Tämä on mulle usein, missä mä huomaan, että mulle ehkä kestää eniten tässä scarcity-vaiheessa. Että luodaan sitä kiirettä, että se pitää tulla aidosta paikasta. No nyt me ollaan tietyllä tavalla jo vähän käyty nyt sitten tämä niin kuin läpi, tämä tarjous. Ja nyt me vähän sitten otetaan happeisen asiakkaan kanssa, tullaan rational kohtaan 6. Ja nyt jos sä mietit siellä välihuomiona, että miten sä käytät tätä myyntitilanteessa, niin mä tuun sitten tämän jälkeen, kun mä nämä osat vielä läpi, niin tuun sen jälkeen vielä siihen, että miten tätä käytetään sitten siinä myynnin ja markkinoinnin eri vaiheissa näitä eri osia. Mutta nyt tässä niinku kokonaisuudessa kohdat 1-5 tavallaan niinku paketoi aika napakasti sen kokonaisuuden jo hintaa lukuun ottamatta. Hyvin tärkeä pointti, mutta hinta ei vielä tässä ole. Mutta nyt tässä kohdassa me halutaan tavallaan sitten ottaa vähän askel taaksepäin ja sitten listata tavallaan vielä sen logiikka. Jos se on numeraalisesti mitattava, niin se on yleensä aina tosi hyvä. Että hei, tullaan nyt vielä takaisin. Ja varsinkin jos sulla on hyvä käsitys, mikä taas korostaa sitä mafia-offerin edeltävää toimintaa asiakkaan kanssa, että sulla olisi tietoa asiakkaan nykytilasta. Okei, no mä oon kokeillut käydä lenkillä 1,5 vuotta, mä vihaan lenkkeilyä, mä kerran onnistuin kuukauden, en laihtunut, tokalla kuukaudella mä rupesin jo skippaamaan sitä, sit mä oon maksanut sitä, mä oon tehnyt tuota, mä oon kokeillut tätä. Kaikki toi tieto auttaa hirveästi perustelemaan sitä logiikkaa, mutta sulla voi olla myös sitä omaa logiikkaa siellä taustalla. Et hei, et nyt jos sä laitat tämän verran aktiviteetteja näihin myynteihin, ja sitä voi aina keissien kautta taas näyttää. Nyt vaikka, että hei, jos teille tulisi tämän verran enemmän laadukkaita liidejä kuukaudessa, ja perus close-out-prosentti asiantuntijabisneksessä pyörii Suomessa siinä 20%, ja myyntisyklit tänä päivänä on noussut vähän siihen 45 päivään, niin silloin teille voisi tulla tämän verran enemmän asiakkaita, eikö niin? Että sitten taas, jos sä ymmärrät sun palvelua, ja toimialaa, niin sä täyttämättä edes tarvii asiakkaalta hirveästi tietoa, mutta se olisi tosi hyvä. Mitä tarkempi sulla olisi tavallaan ne asiakkaan lähtökohdat ennen tätä, niin sit sä pystyt perustelemaan, että hei, tämä on mitä sä oot nyt yrittänyt, tässä on ollut tulokset, eiks niin, ja tässä olisi tällä meidän palvelulla. Esimerkiksi meillä katsotaan myös, mikä on se liidin hinta tällä hetkellä, mikä on niin kuin asiakkaan hinta tällä hetkellä, kuinka paljon siihen on mennyt rahaa sitä ennen, ja tänään tuli linkkaris vastaan. Postoissa, missä puhuttiin, että yhden asiakkaan hinta on noin 18 000 jonkun tutkimuksen mukaan, mutta vielä löytää se tuossa. Okei, joo. Mutta siinä oli niinku joku jenkkitutkimus, missä mitattiin, että kuinka paljon näyttökertoja tarvitaan, että saadaan niinku yksi asiakas. Ja yksi kanssa tämmöisiä suuria myöhöimisiä, mutta mulla on tämä B2B-ostoprosessin kuluttajamaistuminen. Että se, niin kuin, mä muistan, kun ekaa kertaa ruvettiin ostaa netistä lentoja, niin silloin oli jo niin kuin heti alussa, että 7 niin kuin kertaa kävi keskimäärin niin kuin katsomassa sitä. Joskus Jeesus taisi olla just ristiin. Siitä on tovi. Mutta se oli silloin jo niin kuin 7. Ne. Niin kuin, että 7 kertaa mä kävin kattoon, no sitten jengi tajusi sen, että se hinta nousee aina, kun sä olit käynyt siellä, niin ehkä sitten se vähän muutti sitä, mutta kyllä mä sanon, että tänä päivänä niin kuin ihan mielettömästi sulla on niitä välivaiheita, että se hinta tavallaan monta kertaa sun pitää tavoittaa se asiakas sillä viestillä. Ja jopa se, että sä saat liidiksi, siis sen jälkeen vielä, joo, niin sä saat ensimmäisen tapaamisen, niin monta kertaa sen pitää nähdä sun sisältöä tai saada niin kuin, niitä touchpointteja, jotta se menee kaupaksi, niin se on paljon pidempi. Jep. Niin se logiikka on nyt tärkeä osa myös sitä, että hei,
sulla on nyt vähän kiireen tuntuu pyllyssä, sä ymmärrät, miten riskitön tämä on, mutta nytten hei, tämä logiikka niin auttaa sua tekemään sen valinnan vielä niin kuin just nyt. Otetaan vielä vähän enemmän happea nyt asiakas, no jumalauta, kyllähän tämä rupeaa nyt tuntua aika järkevältä, kyllä tämä varmaan rupeaa olemaan tässä. Niin sit isketään vielä siitä vasenta ja oikeata koukkuu. Että sä tosissaan tuut laihduttamaan 10 kiloa 3 kuukaudessa muuttamatta sun ruokavalio. Itse asiassa mä lähetän sulle Snickersin joka päivä postilla, että kun sä saat syödä senkin. Saat tehdä sille Snickersille ihan mitä haluat. Ja sä silti pääset siihen, tai tiedätkö mitä? Mä maksan sulle satkun lopuksi, jos et pääse siihen. Kirkastetaan vielä lopuksi se koko offeri. Mistä tässä on kyse? Ja nyt tärkeät huomioitavaa. Tästäkin vähän erimielisyyksiä välillä ja huomaan, tämä on esimerkiksi sellainen iteraatio, mitä me ollaan nyt testattu viime aikoina itsemme kanssa. Meillä on vielä mainittu hintaa. Mehän ollaan nyt testattu ihan tuossa kesällä sitä, että me ollaankin sitten niin kuin tässä meidän offerilla tuotu se hinta siihen heti alkuun. Ja no me ei huomattu siinä, että se olisi ainakaan parantanut tätä offeria. Me pysymme myös toistaiseksi tämän virallisen polun määrin, mutta ollaan testattu sitä. Mutta nyt edelleenkään, meillä on vielä hintaa mainittu tämän viidekehyksen orkkisversiossa asiakkaalle. Ja nyt me ollaan kirkastamassa sitä tarjousta, jonka jälkeen me vasta tullaan sitten siihen hinnoitteluun. Okei, sä saat kaiken tämän. Logiikka, kiire, koko helahoito, 1-7. Tämän verran se investointi nyt sitten tässä vaiheessa olisi. Ja nyt tässä investointikohdassa me nimenomaan halutaan sit myös käyttää niitä muita kohtia. Että hei, et sitten tämä on sulle riskitöntä sen takia. Et joko sä et maksa, jos me ei päästä näihin tavoitteisiin, tai sä saat rahat takaisin, tai sä saat osan rahoista takaisin, tai jotain muuta. Et tässä vaiheessa, kun se hinnoittelu esitetään, niin se on aika pässin selvää sitten siinä. Mutta taas riippuen sitten vähän siitä sun kohderyhmästä, että jos sulla esimerkiksi se hinta on osa sitä noveltia tai spesifitiä kohtaa, niin mun mielestä sä voit taas, siinä on niinku pelivaraa, että se voi esittää aikaisemmin ja päästä tavallaan pois. Sitten taas jos se hinta... Niinku, se pitää niinku rakentaa se arvo niin, ja laskea, niin silloin se tulee myöhemmin. Niin. Että kun tekee kohdat 1-7 oikein, niin se hinta tulee siihen järkevästi myöhemmin. Ja eikä siinä vielä kaikki, on sitten vika kohta. Et nyt sä oot siinä hinnassa, ja koska sä oot ottanut sen riskin pois asiakkaat, sä oot luonut sen kiirettä, sä oot käynyt sen logiikan läpi, sä oot kirkastanut sen tarjouksen, se arvo on asiakkaalle tosi selkeä, se hinta on oikeutettu, niin sit eikä siinä vielä kaikki, ja sit sä isket pöytään, että nyt kun sä otat tän nyt, niin kuule sä saat. Ja näissä mun mielestä on kiva luoda sit vähän sitä scarcity- ja bonusyhdistelmää. Että hei, et itse asiassa meillä on tässä kuussa nyt sellainen tilanne, että me pystytään ottaa vielä yksi asiakas, jolle me tehdään vaikka meidän tapauksessa, että hei, et Eminillä on tuolla vähän kaistaa, se saa yhden projektin vähän nopeammin maaliin, me pystyttäisiin tekemään sulle kuule tähän vielä toinen länderi kaupan päälle. Tai ottaa vaikka uusi mainosalusta käyntiin. Kun pystyt tekemään päätöksen nyt, niin me pystytään. Ja taas looginen, aito, meille just vapautui vähän kaistaa meidän asiantuntijatiimistä, pystytään tarjoamaan. Tai se voi olla joku digitaalinen, mun mielestä toi bonus voi olla myös jotain aika kevyttä. Että hei, sit sä saat vielä tämmöisen ilmaisen oppaan, me ollaan normaalisti myyty tätä keynote-puheenvuorona tai koulutuksena tuonne BL-saralla, mutta nyt sä saat vielä tämän tästä näin. Tai me tullaan pitää teille tästä ekstra koulutus. Mitä se sit onkaan? Niin se on bonus. Eli siinä Mafia Offerin 9 osaa. Tämä tulee koko helahoito myös YouTubeen tämän jälkeen, niin ei ole pakko ottaa screenshotteja nyt, jos et halua, sieltä löytyy myös jatkossa, mutta tässä tämä on, ja meidän on kohta linkit, mistä tämä löytyy sitten vielä meidän matskuista muutenkin. Ja siinä on nyt Nordersin oma offeri esimerkkinä, eli meillä on tämä Nordersin Demand Strategia viitekehys, joka on 15 kohtainen, ja siinä kohta 7 on tämä Mafia Offer. Jos sua kiinnostaa tämä meidän demonstrategia viitekehys, laita DM mulle tai Reille ja kysy sitä ei ole tähän webinaariin nyt linkattuna. Tai kirjoita strategia kommentteihin. Tai kirjoita strategia kommentteihin, niin me jaetaan sulle tämä Google Docs templa, minkä pystyy kuka tahansa kopioimaan, niin saat sen sieltä. Ja miten me tehdään tämä meille itsellemme ja meidän asiakkaiden kanssa, niin me käydään tämän strategiavaiheen alun workshopeissa, joten me pidetään aina 2 meidän asiakkaiden kanssa, vaan 2 2-tunnin workshoppia, eli me halutaan tämä tosi nopeasti käydä läpi. Siinä välissä me tehdään sisäisesti
vähän enemmän sit duunia, että me tullaan näihin vastauksiin. Mutta kuten tässä huomaat, niin nämä on aika napakat nämä kaikki vastaukset. Meillä on tässä nyt romaania tekemässä. Vaan me halutaan tässä vaiheessa aika napakat vastaukset jokaiseen kohtaan. Napakat, mutta tarkkaan mietityt. Kohderyhmän äärimmäisen hyvin tuntevat, markkinatilanteen, kohderyhmän ongelmat, haasteet, unelmat, job to be done, tuntevat vastaukset, mutta ei tämän pidempiä, koska niiden on tarkoitus jatkossa eläkkiä ja muokkaantua. Osa niistä on vähän enemmän kiveen hakattu, ja teidän katemalli saattaa olla, että se hinnoittelu tulee esimerkiksi olemaan tämä, mutta meillä on hirveästi pelivaraa, just esimerkiksi miten me sitten kuvallaan sitä tuotteen, tavallaan sitä uutuuden viehätystä, tai minkälaisia risk-reversal-malleja me testataan, mikä se bonus on ja näin. Että älä ehkä odota, että nyt sä katsoit tämän webinaarin ja nyt sulla on unelmien offeri taas kerran. Tämä ei ole mikään läpihuutojuttu ja me ollaan itsekin, montaakohan kymmentä offeria, me ollaan tässä vuosien verran testattu ja jätkä tuli mukaan joulukuussa, tässäkin on aika montaa. Ja taas niin kuin koko ajan päästään enemmän oikeaan suuntaan, mutta työtänkään ei kyllä lopu. Mutta tässä on niin kuin tämä meidän, ja tässä esimerkiksi just toi, mitä me puhuttiin, että toi meidän risk reversal on se, että maksaa vain puolet investoinnista, jos ei päästä siihen yhteiseen tavoitteeseen, niin se on sitten linkitettynä tuohon pricing kohtaan myös. Eli siellä sitten näkyy nimenomaan, että maksaakin sitten vain puolet investoinnista. Ja miten me ollaan yritetty erottautua markkinoilla just tämän offerin kautta, niin me ei olla sun liidigenerointitoimisto, me ei olla sun markkinointitoimisto, me ei olla teknologia, jonka sä ostat helvetin kallille ja jätät käyttämättä, vaan me ollaan parhaat teknologiat yhdistävä myynnin ja markkinoinnin siilot rikkova sun in-house-kumppani tähän kaikkeen. Eli ollaan rakennettu se osaksi sitä kokonaisuutta. No miten tätä mafia-offeria sitten käytetään? Ei tietenkään jätetä sitä tuonne Google Dockiin istumaan, se ei siellä hirveästi lämmitä. Niin vastaus siihen on, että monivaiheisesti. Eli nyt, mikä tässä mafia-offerissa on myös niin siistiä, miten tämä on ihan sen kaiken myynnin ja markkinoinnin keskeinen teema, että nyt noista 9 kohdasta me itse saadaan sisällöt meidän LinkedIn verkostoitumiskutsuihin, meidän kylmämaileihin, meidän Google Adseihin, meidän hakukoneoptimoinnin strategiaa, meidän sosiaalisen median postauksiin, meidän verkkosivuille, meidän demoon, meidän tarjouksiin, meidän soppareihin. Että tuosta, toi mafia-offer on niin keskeinen sydän tuolle strategialle, että se on ollut mulle jopa, niin kun tehdään näitä muutamaa kuukaudessa suomalaisille kasvuyrityksille, niin huomannut, että se, ton, niin kun ton offerin ympäri, että sit se tavallaan se kaikki muu rakentuu niin helposti. Koko se myynnin ja markkinoinnin kokonaisuus. Ja sitten se on systemaattisesti rakentunut. Ja yksi, mistä me ollaan nyt puhuttu paljon, tämä on ollut keväällä tosi suuri datahuomio, että meille on toi sekuntien ostaminen. Mistä me täällä puhutaan, että nyt meiltä lähtee melkein 10 000 sähköpostia päivittäin meidän asiakkaille, niin me ollaan huomattu, että keskimäärin sitä sähköpostia on 10 sekuntia luetaan. Että ne performoi parhaiten, se on 10 sekuntia. Ja sitten Ländäri, johon me pääsääntöisesti tänä päivänä ohjataan sähköposteja ja trafiikki, niin mikä siellä oli keskimääräinen? 90 aika. Niin. Ja sitten pidempi. Sitten me toivotaan, että katsottaisiin ehkä 2 minuutin video. Sitten sen jälkeen ehkä tullaan tunnin webinaariin. Ja sen jälkeen ehkä vasta sovitaan se tapaaminen. Niin me puhutaan siitä sekuntien ostamisesta, ajan ostamisesta koko ajan, jolloin taas me saadaan siitä mafia-offerista siihen ekaan kylmäsähköpostiin. Otetaan siitä, että hei, meillä on uusi tapa, jolla voisi laittua 10 kiloa ilman, että sun täytyy muuttaa sun ruokavalio. Haluatko kuulla lisää? Eli me tiputetaan siitä offerista vaan muutama kriittinen murunen siihen ekaan vaiheeseen. Ja sitten pikkuhiljaa ruvetaan avaamaan sitä offeria koko ajan. Ja sitten se tulee kokonaisuudessaan käyttöön vasta ehkä sitten siinä offerin esittelyvaiheessa, mikä meidän sitten suosittelemassa ja itse käyttävässä myyntiputkessa on tavallaan se tarjouksen esittelytapaaminen. Ja jos kaikki menee smoothisti, niin meillä on ensin Discovery-puhelu asiakkaan kanssa, sovitaan 1.5 tunnin tapaaminen, jossa me haluttaisiin nimenomaan kasata nimensä mukaisesti Discover-asiakkaan nykytilanne, haasteet, jotta me pystytään rakentamaan se logiikka myös sen offerin ympärille, jolloin se sitten vasta kokonaisuudessaan esitetään. Onko tämä ollut, mä oon huomannut, kun ollaan käyty meidän pipea sun muuta läpi, että välillä niitä discovereja saattaa olla just 2 ja siinä välissä, mutta et suurin piirtein näin. Ja sitten myös se, tämä mafia-offeri toimii myös, kun me luodaan sisältöä taas vaikka esimerkiksi LinkedIniin, ja sieltä halutaan ohjata taas vaikka laskeutumissivulle tai
niin kuin meidän sivuille saamaan taas lisätietoa. Eli se ei ole vaan yksi juttu, mitä on tehty kerran ja sitten pelkästään siinä tarjousvaiheessa käydä läpi, vaan just niin kuin sanoit, monikanavaisesti halutaan tuoda eri vaiheet tuossa offerista esille asiakkaille. Jep. Eli oli sinulla sitten kyse siitä ensikontaktoinnista, tämmöisestä webinaarista, sun podcastista, nettisivuista, niin sieltä offerista sä saat helposti tuotua sen sisällön siihen. Ja yksi se jatkuva haaste, toinen yllättävän kauan, kun mä sen taisin tuossa sivun menen mainita, mutta se, miten meillä pienyrityksilläkin se myynti ja markkinointi lähtee niin helposti siiloutumaan, niin tämä offeri on myös loistava tapa tavallaan yhdistää kaikki myynnin ja markkinoinnin aktiviteetit. Se on puhtaasti myynnillinen, mutta se on myös puhtaasti markkinoinnillinen. Markkinointi saa siitä kaikki tarvittavat insightit käyttöön, että pystytään tekemään oikeanlaisia videoita, oikeanlaisia valokuvauksia, oikeanlaisia podcasteja, siinä nettisivuja, oikeanlaista jne. Se on loistava työkalu myös yhdistämään se myynti ja markkinointi. No miten se sitten rakennetaan? Jos jollekin ei käynyt ilmiksi, niin boomeri löysi giffit tämän dekin rakennusvaiheessa. Sä voit mennä osoitteeseen nordeds.fi kautta mafia, ja siellä on ihan ilmainen kanava, templa, työkalu. Sä voit ruveta, siellä on sit sisällä ohjeet, sä pääset itse suunnittelemaan, ottamaan käyttöön meidän mafia-offeria, ja Sabrin ja Aleksin myös mafia-offeria, ei vaan meidän. Siellä on templassa ohjeet meidän kahden workshopin malliin. Sä pystyt siellä sen katsomaan, että miten me suositellaan, ketä siinä on mukana, jne. Ja pystyt itse tekemään teille tuon mafia-offerin ihan ilmatteeksi. Ja ei tarvi edes antaa sähköpostia. Tuossa on vähän urgenssia. Me tullaan testaamaan pitkästä aikaa sähköpostin vaativaa liidimagneettia ensi kuussa, joten vielä jopa ilman sähköpostin antamista pystyt meidän ilmaisen mafia-offerin ottamaan käyttöön. Mutta jos olet kuten me ollaan ja haluat mieluummin keskittyä sun ydinliiketoimintaan kuin mafia-offer-templan itsenäiseen käyttöön, niin osoitteesta nordeds.fi kautta demo, kirjoitat lopuksi demo sen mafia-sanan sijaan, niin sä voit sopia ihan ilmaisen 30 minuutin strategiapuhelin ton tyypin kanssa, Rein kanssa. Me myydään Rein strategiaworkshoppi, joka on 2-tuntinen, niin hintaan 2000 €, eli 30 minuuttia Rein aikaa 500 € arvoltaan, mutta ihan ilmaiseksi lähtee, kun nyt sellaisen varaa kannattaa ottaa, niin pääset Rein kanssa käymään mafia-offerin ja ton meidän Demandgen strategian läpi ja miten se muutetaan laadukkaiksi liideiksi ja nopeammaksi kaupankäynniksi. Se oli semmoinen. Mun täytyy sanoa, että mä oon yllättynyt, miten hyvin me saatiin tämä aika käytettyä tehdessä näitä slaideja. Mä olin, että fuck, mulla on 2 tunnin esitys tässä käsillä. Me ollaan siis Kylliäisen Joonas ja Rei Mollel. Mä oon yksi Nordersin perustajista ja isoin hattu, mulla on toi toimarihattu tänä päivänä. Mä oon myös meidän päästrategi, jos hommat eskaloituu siihen, että ruvetaan yhdessä tekemään demand-geniä, eli kysynnän luontia teidän brändille, niin mä tulen olemaan strategina sitten siinä projektissa. Ja Rei on meidän myynnin johtaja ja äärimmäisen kokenut myynnin, monikanavaisen myynnin ekspertti vastaa myös meillä asiakasprojekteissa mun kanssa siitä nimenomaan myynnin strategiavaiheesta. Jos liikut joskus täällä kauniissa Espoon Otaniemessä, niin me ollaan täällä Aallon kampuksella A-Grid Coworking Space, ja tuu käymään kahvilla tai lounalla. Meillä on 12-henkinen intohimoinen porukka, osittain täällä ja osittain Texasissa ja osittain Portugalissa ja osittain Kolumbiassa. Eli ollaan ihan hyvin näköjään levittäydytty ympäri maailmaa, mutta Otaniemestä mut ja Rein esimerkiksi useiten löytää. Ja meidän kanssa myös tarvi huolehtia, että hommat olisi liian riskaapeleja. Meille menestyminen tarkoittaa sitä, että me menestytään yhdessä tässä. Olisi kiva olla ahneempi tämän asian suhteen, mutta ihan myös markkinalait olen sen verran havainnut, että paras tapa meille itsekkäästi menestyä on se, että jos sun firma menestyy vielä mieluummin vähän paremmin.
niin me halutaan myös tehdä sitten tästä yhteistyötä heti alusta alkaen, eli meidän risk reversal takuu on no fugazi takuu, no bullshit, ei mitään hähmäilyä. Jos et pääse meidän yhdessä määritettyyn laadukkaiden liidien tavoitteeseen meidän 3 kuukauden yhteistyön aikana, niin maksat vaan puolet investoinnista. No fugazi. No fugazi. Me ollaan Norders Agency. Me ollaan nopein tapa generoida laadukkaita liidejä, päästä myynnin tavoitteisiin ja rakentaa ajatusjohtajuutta sun kohderyhmässä. Me ei olla SaaS-firma eikä softafirma, mutta me käytetään johtavia teknologioita. Me tutustutaan koko ajan parhaisiin teknologioihin, AI-työkaluihin, taktiikoihin, strategioihin, kuten Hormozin ja Sabrisubin mafia-offeriin, ja otetaan niitä itsellemme testikäyttöön ja löydetään, yhdistetään, rakennetaan parhaat käytännöt, jotta sun firma pääsee sun kunnianhimoisiin myynnin tavoitteisiin. Kiitos tosi paljon, että katsoit, ja jatketaan keskustelua eri kanavissa. Jatketaan. Kiitos. Moro.